Ai, ups. Tässä pystyy hyppiin. Ei ollut niinku fasmofobia. Ei oo. Get out of my way! Okay. No, kaikki tuolla. Joo. Ai vittu, anteeksi näin takatulkille. Satchel out. Grenade! Spike planted. Mitä vittua? Se oli ultio. No se varmaan sai jostain sellaisen ultiorpi. I'm faster than Sky's wolves. Gotta go! No niin. Tieltä. Sä vaan yhdeltä, mutta mä sain kaksi tappoa. Miksi voi chattiä tohon? Miksei se tuu tänne, koska meillä ei oo mitään pitkää rangea täs. My ult ready. One enemy remaining. My ult ready. Long. Last round before the switch. Go go go. Go go go. Go go go. Oh, that was funny. Thank you. Ho ho ho. I'll handle this. Oho. Let me see. Go get it. Here, many enemies, men. Mä tajun, että toi... Hyvä. Varsu vasemmalla joku. Ei siellä, se on seinä. Ai perkeleen. Se just smokes. Last player standing. What's up? Satchel up. Switching sides. Reloading. Onks kaikki ihan hyvin toastin tuppi? Toastin tuppi. Never. Toastin tuppi. Tuppi, jep. Toastin vittua odot. Toastin tuppi. Toastin tuppi. Tuppi. Siinä jossain leffas oli tuppi. Jossain tota lastenleffas siin tota... Voi vittu. No voi vittu. Nous siinä tuppi. Kuka tänne tuli? Halo? Mikki ei toimi. Nyt se toimii. Mä siis kuka tänne tulee? Ei, tappakaa se! Missä se on? No se on siellä, missä me tullaan. Vasen, just siitä. Paska. Oletko laittanut peliä? Kyllä. 30 seconds left. Aikamoinen skini tällä. Ai oisit saanut fasmofobia. Time to jump. Ei. Se on rakas. Ei vaan. This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here. Nope. Hello. Varo. Varo.
varasta. Ja. Ruusu ei kurkannut. Kyllä ruusu saa pääsee sen tapon loppujen lopussa. Ai. 2v2 klatsi. Time to jump. Last player standing. Miks toi ei katoa se niinku kulmia? Toikin siis hyppäs tuot silleen ylhäältä, kunhan se kuuli, että se pomppas, mutta toisaalta eihän sen... Se ei kattonut oikeeseen suuntaan. Niin katso sieltä, mistä niinku oli tulos, mutta sit siitä kuului ihan selkeästi se, että se hyppäs. Niin sit se vielä katsoi tavallaan niinku maahan, tai siis siihen niinku... Se ei oo ruusisyndrooma. Ruusaa siinä, kato. I'll show them. Let the guy go. And then next. I'll handle. I'll find you. In my hand. Yeah. My ult's ready. Vittu sumo pää. Hirveä headbob. Ei kyllä osunutkaan, en mä tiedä. Ei vittu. One enemy remaining. Yksi vihu jäljellä. Cutting through. Last player standing. Pysy vaan elossa, jos ei muuta. Nice. Jee. Lähtee ite engagea toi Jorma. Idiootti. Pitää tappaa yksi ja kuolla yksi, niin sit vaan 5-5-5. Here comes the party! Many enemies. Sky's out! My planet! Over here. Get out of my way! Decoy. Vittu jorut. Lässäs mut. Kuinka kauan tää Spike Rush oikein kestää? Vittu. Last player standing. One enemy remaining. Ei ei enää. Ei. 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 Kyllä se saattaa. Ei se ei. Ei. Me hävittiin tää. Vittu on varmaa. Me oltiin 4-2, me hävittiin tää. En ymmärrä miten me hävittiin tää 4-2 situation. Vittu. Osu mua pää. Varmaan silleen korkeampi aasias kuin muukin. What the heck? Unbelievable. Ah, yks varma klats. Unbelievable. Mä olin spämmää teitä.